Hämmentävän moni pitää samana sitä, että vallitsee täydellinen sananvapaus, että on parhaat ja voimakkaimmat argumentit voittamassa. Ja jos sitten omat lempimielipiteet eivät säily, niin sitä sitten järkytytään siitä, että nyt on joku aivopesukampanja menossa. Mutta kun me katsotaan käytännössä, mitä tapahtuu kaikissa vapaissa keskusteluyhteyksissä, syntyy hirviösaaria. Usein törmää erilaisiin kannanottoihin siitä, miten vain valeet voivat hyötyä moderoinnista. Ideana on, että moderointi on sensuuria, ja kun ajatusten vapaille markkinoille laitetaan kilpailemaan eri asioita, niin sitten parhaat ideat voittavat, ja näin ollen ainoastaan valeet voivat hyötyä sensuurista, kun taas totuus hyötyy siitä, että myöskin huonommat ajatukset tuodaan kilpailemaan ja häviämään. Tämä on ihan ymmärrettävää, varsinkin sen jälkeen, kun muistaa, että onhan sitä itsellekin rakkaita kommentteja kadonnut erinäköisten julkaisulinjojen taakse. Ja lisäksi me todellakin tiedämme, että tämmöistä hyvin dominoivaa sensuuria voidaan harrastaa, ja tällöin mielivalta ja tämmöinen yleinen vallankäyttö voi estää tiettyjen näkemysten esille tuomisen. Ja sen vuoksi on tavallaan hyvin hämmästyttävää huomata, että käytännössä kaikki laatutiedelehdet ovat tarkasti moderoituja ja julkaistujen tutkimusten on läpäistävä laatuvaatimuksia, kun taas vähiten moderoidut paikat eivät tuota syvällisintä argumentaatiota, vaan ne tuppaavat tiivistymään salaliittoteorioiden klimpeiksi ja kollaasiksi 5 sekunnin pilkkameemejä. Jostain syystä myös ne paikat, joissa ei ole sensuuria, tuppaavat kuplautumaan jonkun yhden dominoivan ryhmän valtakeskittymäksi. Eli jos poistat moderoinnin, niin sä tiedät, että siellä on sen jälkeen jossain vaiheessa äärimmäisen yksiniittistä porukkaa. Ja tätähän on itse asiassa testattukin. Aaron Rabinowitz on filosofi, joka teki eräänlaisen sosiaalisen kokeen. Hän piti monta vuotta tämmöistä minimaalisesti moderoitua paikkaa, ja hän on tehnyt tästä nyt tämmöisen ilmitulon ja esiintulon, ja hän kutsuu tätä hänen sosiaalista koettaan nimeltään Monster Island, hirviösaari. Hän katsoi, mitä moderoimaton systeemi synnyttää ja miten erilaisten normien asettaminen muuttaa asioita. Ja erikoista kyllä, koko tämän Monster Islandin olemassaolon ajan oli tosi syviä vaikeuksia ylläpitää sitä tilaa, että hei, tänne kuka tahansa saa julkaista mitä tahansa. Eli esimerkiksi hyvin pian huomattiin, että on käytännössä pakko ehdottaa nyrkkisääntöä, jossa omia kommentteja ei saisi deletoida. Ja tässä on syynä se, että ihmiset keskustelivat, ja jos ne mokas, niin ne hyvin helposti ja mielellään pyyhkivät kaikki tappionsa historiasta. Ja tämä oli niin suosittua, että tästä luotiin suositu, jos sanottiin, että olkaa hyvä, älkääkä poistako jo kirjoittamianne kommentteja. Ja tätä pidettiin hirveänä dominointina ja sensurismina, vaikka tämä ei ollut mikään dogma, jota vaadittiin tai edes vahdittiin. Se oli pelkästään semmoinen, että olkaa hyvä ja tehkää näin, tai no älkää tehkö sitä poistoa. Ja hyvin pian oli pakko laittaa jotain normia, jotta systeemi ylipäätään saattoi toimia, mikä tietysti heti kuulostaa kauhealta sensurismilta, kunnes tajuaa, että nämä kiellot koski kieltoa tappouhkailla, kieltoa doksata, eli kerätä henkilökohtaista tietoa, jotta voi hyökätä ja maalittaa tätä ihmistä kohtaan livenä. Ja sitten ne oli semmoisia erinäköisiä normeja ja dogmeja, joiden avulla estettiin noin karkeasti ottaen sitä, että sä rupeat selaamaan sun kanssa erimielisten sosiaalista mediaa läpi, kokoat sieltä kuvia ja alat tuottamaan editointeja, jossa näiden tyyppien naama on liitetty seksikuviin, jossa harrastetaan seksiä kuuluisien diktaattorien kanssa. Mielenkiintoista oli myös se, että aina kun näitä normeja rakennettiin, niin niitä yritettiin myös rikkoa ja kiertää. Eli katsottiin, että miten niitä sääntöjä voidaan rikkoa niin, että niitä kirjaimia noudatetaan. Eli miten
rikkoa sääntöjä ilman, että rikotaan sääntöjen kirjoitettua muotoa. Ja koko ajan oli semmoista kikkailua, että miltei rikottiin sääntöjä ja katsottiin, että toimiiko tämä. Ja tämä oli hyvin täynnä tämmöistä kikkailua nimenomaan näillä dogmeilla. Ja se kiinnostavin iso trendi tässä nyt oli se, että kun on tämmöinen hyvin heikosti moderoitu paikka, niin siellä se keskustelu ei koskaan ollut kovin laadukasta, eikä siinä vielä kaikki. Se myös huononi koko ajan. Jos jossain vaiheessa näkyi jonkinlaista yritystä jonkinnäköiseen rationaaliseen argumentointiin, jossa perustellaan näkemyksiä, niin todisteita niille tai muuta vastaavaa, tai edes tehdään jotain, joka edes etäisesti näyttää tältä, niin se kanava yhä vahvemmin ja vahvemmin tiimistöi pelkkään irvokkaaseen huomioshokkimemeilyyn. Tämä ei tietenkään yllätä ketään, jos on lukenut jotain Thomas Hobbesia ja vastaavaa ja ottanut ne vakavasti. Hobbesilla kun nousee esiin tämmöinen filosofia, joka on hyvin keskeinen konservativismin historiassa ja siinä on asenteita, jotka on hyvin yleisiä modernin ajan arvokonservatiiveillakin. Hobbesilla oli sellainen ajatus, että on olemassa luonnontila ja kaaos, jota vastaan tarvitaan yhteiskunta. Ja nykyajan arvokonservatiiveilla on tähän nojaava henki esimerkiksi siitä, että länsi on yhteiskuntajärjestys ja kulttuuri, jossa on normeja ja velvollisuuksia ja sisältöä. Ja niitä tarvitaan, koska niiden ulkopuolella on luonnontila, missä ei ole rajoituksia. Ja sen takia on hyvä muistaa, että 10 käskyä sisältää itse asiassa aika mielenkiintoisia sääntöjä. Älä tapaa, älä varasta, älä doksaa, älä liimaa vastustajasi kuvaa, pornokuvaa, missä on kuvattu hirmuhallitsija ja muuta vastaavaa. Eli 10 käskyä on rajoituksia. Ja tämä tavallaan paljastaa justiinsa sen, että Hobbesin idea on just se, että onnellisin ja paras ja vapain elämä ei tapahdu siten, että poistetaan kaikki normit. Ja se kaos ja se, että jokainen voi tehdä ihan mitä tahansa, ei takaakaan vapautta kaikille, vaan kauhean maailman, jossa ihmiset elää kurjan elämän kädestä suuhun ja nuijasta päähän, jossa vahvimmat dominoi, mutta nekin kuolee, kun kuka tahansa pystyy milloin tahansa tappamaan ne. Ja sen takia tavallaan on tärkeää tiedostaa, että tämmöistä Hobbesin tyylistä filosofiaa vaaditaan, jos pelätään, että yhteiskunta turmeltuu ja vajoaa johonkin nihilismiin, joka sitten johtaa siihen, että väkivaltaisin dominoi ja voittaa. Eli jos sä kykenet uskomaan tällaisen maahanmuuttokriittisen pelon, että me eletään uppoavassa lännessä, ja sitten pelätään, että sieltä tulee se joku dominoiva islamismi, joka on hirveän väkivaltainen, ja se pystyy tulemaan vaan, jos meillä on liberaali ja vapaa yhteiskunta, missä ei rajoiteta toimijoita, niin siinä vaiheessa sun täytyisi olla semmoinen ihminen, joka tajuaa, että moderoimaton keskustelupalsta ei voi toimia, koska se taustalogiikka on täsmälleen sama. Sä et tavallaan voi valita, että minä rakastan sitä, että moderoimattomuus tarkoittaa täydellistä parhautta, ja pelätä sitten, että hei, tänne tulee vieraita ajatuksia ja kulttuureja, ja sen takia meidät tuhotaan ja jyrätään. Ja tämä tavallaan on just se, että me tiedetään ihan oikeasti ilman tätä Monster Island-testiäkin, että joo, jos keskustelukulttuuri tai meidän ympäröivä kulttuuri on täysin vapaa ja ilman mitään jarruja, niin siitä tosiaan seuraa se, että nolaaminen muuttuu ehkä keskeisimmäksi erimielisyyden käsittelytavaksi ja dominointi heti sen jälkeen, koska nolaaminen on itselleen yleensä vaarattomalta. Ja sen takia jokainen kuvalauta toimii vakuuttavana todisteena siitä, että ajatusten vapailla markkinoilla laadukkaimmat ja parhaiten perustellut argumentit eivät voita. Siellähän nolaaminen, tyhmäily, tunteita herättävät, memeilyt ja muu vastaava on keskiössä. Ei rationaalinen keskustelu, joka tuottaa jollekulle revuush-hetkiä. Koska jos sä tuotat semmoista argumenttia, mikä menee yli hilseen, niin ne katsovat eliittiä, snobia. Se haluaa, että mä oon sen alapuolella. Ja se johtuu siitä, että nämä ihmiset haluavat kokea olevansa erityislaatuisia, eivätkä tyhmiä. Ja sen takia juuri kenellekään ei ikinä saada myytyä rationaalista argumentaatiota tai siihen liittyvää keskustelua, koska
ne on vaikeita, koska sä joudut pähkäilemään niitä. Ja kun sulla menee siihen aikaa ja sä huomaat, että ei hitto vie, tää ei mene mun päähän, niin kyllä sä rupeat jossain vaiheessa tuntee olos vähän tyhmäksi. Et harvassa on ne ihmiset, jotka itkee sen Samperin Feynmanin polkuintegraalin läpi. Mulla on siis semmoinen oma henkilökohtainen paini, missä mä sain sen konseptin jollain lailla pinnallisella tavalla hanskattua itselleni ilman kouluttajaa tai mitään, ja se oli ihan kauhea. Ja siinä tulee jossain vaiheessa semmoinen ajatus, että miten tyhmä mä voin olla, että miksi mä en osaa tätä hiton polkuintegraalia alusta loppuun käsin tehdä. Ja sen takia kuvalaudoilla ei ikinä saa myytyä mitään vaikeita ajatuksia, koska heti jos siellä on yksi järvuus, niin siellä on yksi tyyppi sanomassa, että mä en arvosta tuota, koska mä en ymmärrä sitä, ja sitten se menee siihen, että toi on eliittiä, ja mä en mene sen messiin, mutta sen sijaan tuon paskamemeilyn, sen ymmärtää IU 20. Ja sen jälkeen se on sitten vaan sitä dominoivien valtaa. Tämä muistuttaa siitä, että tosiaan jos parhaat ajatukset todella voittaa vapailla markkinoilla, niin sitten paras ajatus on irvokas pervomeeni. Harva on näin avomielinen ajattelussaan, mutta minä olen filosofi. Osaan tietysti katsoa kaikki perusoletukset läpi yksi kerrallaan ja katsoa, että tällainenkin vaihtoehto on olemassa. Ehkä meidät on aivopesty uskomaan logiikkaan, tieteeseen, matematiikkaan, argumentaation, keskusteluun, dialogiin, debattiin sen sijaan, että luottaisimme lol-homon perusteluvoimaan. I doubt that. Mutta on se mahdollista. Tämmöinen premissi voidaan ottaa. Rabinovits näki, että moderoimattomien foorumien tuhoutumisessa kysymys on ihan tavallisesta yhteismaan tragediasta, joka tulee vastaan ihan joka paikassa. Joka muuten on vahva argumentti yksityisomistuksen puolustamiseen. Ja tässä mielessä se on jotain, joka on jotain, jonka arvokonservatiivien pitäisi hyväksyä nykyistä helpommin. Mikä tavallaan kertoo siitä, että se Hobbes-juttu tavallaan kumpuaa tosi monestakin paikasta, että on tosi hämmentävää katsoa, ketkä ihmisistä nykyään vaativat sitä moderoimatonta keskustelutilaa. Joskin siis on ihan ymmärrettävää, että tämmöinen kontrolloimattoman kilpailun kannattaminen on markkinataloudellista ajattelua siinä mielessä, että menestynyt kapitalisti tietää, että anarkistinen maailma toimii vahvimman ehdoilla ja he on jo vahvimpia. Ja heistä on vaan strategisesti fiksua pelata, kuin he puolustaisivat vapautta, koska tavallaan heidän on tosi vaikea myydä sen niiden ylivalta. Eli jos ne voi saada sen ylivallan sanomalla, että tämä anarkia on sama kuin vapaus, niin mikä settei? Koska ei ne ole täysin väärässä. Niillä on 80% oikein. Vapaus on sitä, että ei ole normeja hyvin monesti. Mutta tavallaan se, kun se viedään loppuun asti, niin me tajutaan, että hetkinen, jossain vaiheessa se maksimaalinen kaikkien ihmisten kokema vapaus katoaa sen takia, että se joidenkin tahojen vapaus on niin suuri, että ne pystyy rajoittamaan sillä niiden ylivallalla muiden ihmisten ja toimijoiden ja entiteettien vapauksia. Ja tämä kokonaisuus luo mun mieleen aika vahvasti yhteyden tähän Karl Popperin suvaitsevaisuuden paradoksiin, jota monet näkee jonain liberaalien sisäisenä ristiriitana. Musta se on käytännöllistä viisautta. Ihan samalla tavalla kuin joku vallan kolmijako ei ole mikään haihatteleva ihanne jostain sinisilmäisyydestä, vaan se on karua faktaa siitä, että jos sä pistät saman tyypin määräämään, että mikä on laitonta, vahtimaan sitä, että kuka on rikollinen, ja tuomitsemaan kaupan päälle, niin siitä tulee mielivaltaa, koska me ollaan ihmisiä ja me toimitaan ennustettavilla tavoilla. Popper tosiaan ymmärsi, että suvaitsevaisuuden maksimointi vaatii jotain rajoitteita jonnekin, jolloin kysymys ei tavallaan ole siitä, että no niin, nyt me kielletään kaikki, ei pidä ryhtyä päiviräsäseksi, koska se on se, mikä hobbesilaisen maailmankin mukana on tullut selkeästi esiin, että se riski on aina, että sieltä tulee se päiviräsänen, joka sanoo ei yhteiskuntajärjestyksen puolustaminen, siihen liittyvä argumentaatio, kun se menee liian pitkälle, niin siitä tulee dominointia. Kysymys on just siitä, että se vapaus on semmoinen käyrä, ja kukaan ei oikeasti tiedä, missä se maksimikohta ihan täsmälleen on. Me tiedetään, että se ei ole kummassakaan ääripäässä, joten meillä on jotain. Ja tämä on hyvä muistutus nimenomaan siitä, että kun Hobbes
kuvasi kaoottista luonnontilaa, niin tämä filosofin keskustelufoorumi Monster Island on ihmiskeskustelua luonnontilassa, ja sitä ei todellakaan kuvaa maksimaalinen vapaus- ja mielipidekirjo ja debatin laatu, vaan dominoivimman selviytyminen. Mistä muuten päästään äärioikeistoon? Ei siksi, että ne olisi selviytynyt kauhean hyvin, mutta kun ruvetaan miettimään, että minkä takia hehan kannattaa tietyn näköistä sananvapauskeskustelua, vaikka samanaikaisesti he selkeästi ei tykkää siitä esimerkiksi, että liberaalit saa vaan mellastaa valtoimenaan, niin me aletaan huomaamaan, että tavallaan ne on se dominoivin ja ne tietää, että nykyisessä keskustelukulttuurissa ne ei selviydy, jolloin se, mitä ne voi tehdä, on se, että ne saastaa sen koko keskustelukulttuurin niin, että se on semmoinen, missä he pärjäävät hyvin. Eli mennään siihen nuijalla päähän, niin kyllähän siellä äärioikeisto hyvin alkaa pärjäämään, että vasara ja nauloja koko rahalla. Ja tämä äärioikeistojuttu on mulle nyt henkilökohtaisesti aika tärkeä, koska mä sain vähän hassun tilanteen. Mä sain mun Facebookissa kaveriksi tyypin, joka on erää nimeltä mainitsemattoman netistä sittemmin poistuneen, mitä ilmeisimmin laittoman natsisivuston taustajoukoissa. Hän lähetti siis mulle vaan diskreetin kaverikutsun, ja sitten se profiilikuva oli suorastaan pastelloitu semmoiseksi, että värimaailma ei kuvaa stereotyyppistä nuivaa maahanmuuttokriitikkoa, joka on ollut tuommoisten sivustojen taustavoimissa. Sitten kun tosiaan katsoo sen proferin kaverilistausta, niin siitä näkee, että hei, tämä profiili on tehty liberaalien seuraamiseen. Et se verkosto, mitä hän pitää siellä kavereinaan, koostuu kaikkea muuta kuin niistä nuivista, jotka mä tiedän, että on kontaktissa tähän kyseiseen ihmiseen, mikä kertoo mulle siitä, että se nuiva keskustelupuoli on joko toisella nimellä Facebookissa, tai se käydään kokonaan jossain muussa paikassa. Ja hauskin tässä oli tosiaan se, että hän on ehkä vähän vähemmän tunnettu yleisesti, mutta hei kamaan. Mä oon jo pitkä aikaa sitten tajunnut, että ei pidä ruveta seuraamaan äärioikeistolaisia ryhmiä ja ryhmittymiä, koska ne rakentuu, muuttaa nimeään, katoaa nopeammin, kun sä ehdit pänttäämään niitä. Hyödyllisintä on yksinkertaisesti opetella yhden kerran, että kuka on kukakin, ladata ne suoraan tänne pääkoppaan, ja sitten sen jälkeen sä vaan seuraat ihmisiä. Ne voi vaihtaa nimeä, ne voi vaihtaa kerhon nimeä, mutta se kyseinen tyyppi ei vaihda identiteettiä. Siihen tyyppiin viittaa aina se sama henkilötunnus. Ja siitä ei pääse eroon, mikä on kätevä. Ja juuri tämmöisten keinojen kautta minullakin pystyy olemaan sellainen hallintaverkosto, että hei, mulle tulee tämmöinen kaveripyyntö, niin ei mun tarvitse 3 sekuntia kauemmin miettiä, niin mä tiedän, mistä on kysymys. Ja hauskin tässä oli tosiaan se, että kun mä tartuin siihen asiaan, niin hän alkoi leikkimään tyhmää. Hän ei aluksi muka tiennyt mistään mitään. Vähän pumppaamalla hän ymmärsi, että hänen ei kannata ruveta leikkiä mitään pelejä. Mä tiedän sun verkostot, sä tiedät sun omat verkostot. Me ollaan yksityisviestimaailmassa ihan turhaa pelleillä. Ja mä tosiaan tiedän hänen verkostonsa ja hän tietää minun tietävän sen. Ja annoin myöskin diskreetin, mutta vihjailevan esimerkin konkreettisesta rikollisesta toiminnasta, jota on tällä hetkellä menossa äärioikeistossa, joka on sillei marginaalisesti joidenkin piirien tiedossa kyllä, mutta ei niin kuin yleisessä tietoisuudessa mun käsittääkseni vielä. Ja nyt mä tiedän, että hän tietää tai hänen pitäisi tietää, että mä tiedän. Tavallaan se ihminen tietää, että mun kanssa ei voi lähteä tähän tyhmän leikkimiseen, koska mä teen tätä sen takia, että siis Panu Höglund on rehellisesti sanoen täsmälleen oikeassa, kun hän puhuu äärioikeiston kanssa keskustelusta. Mä oon antanut äärioikeistolle mahdollisuuden ja se mokas sen ihan täysin. Ja mä totesin, että se on täsmälleen yhtä tyhmää kuin kreationistien kanssa keskustelu. Täsmälleen samoista syistä muuten itse asiassa. Ja tähän on itse asiassa hauskaa, koska jos me ruvetaan miettimään äärioikeistoa ja sitten esimerkiksi uskonnollista väkivaltaa, niin voitte ehkä huomata, että mä olen aikaisemmin moittinut kirkkoa ja esimerkiksi helluntaiseurakuntaa huomattavasti vahvemmin. Ja syynä on ollut se, että niillä on ollut sellainen lakaisupolitiikka. Että kun siellä on joku ongelmatapaus, niin
sitä vähätellään sitä ongelmaa. Se ei ole relevantti, se on triviaali ja niin edespäin. Eli kun sä nostat jotain ongelmaa esiin, niin ne vaan osoittaa sitä viestintuojaa sormella ja sanoo, että militantti ateista. Ja tämähän on ollut tosi relevantti juttu, koska esimerkiksi mulla on mun lapsuusperheen naapurin kautta kontakteja helluntai-seurakuntaan, ja mä olen ollut esimerkiksi helluntalaisten kesäleirillä. Mä tiedän, mitä siellä tapahtuu. Mulle on ihan tarha tulhaa sen jälkeen ruveta leikiskelemään. Me ollaan ihan harmittomia pikkumenijöitä. Ja sehän on muuten näkynyt, että kun on ollut näitä helluntalaisia keskusteluryhmiä, nostalgiaryhmiä, jossa on just 80-90-luvun ihmiset jutellut, niin vaikka ne on helluntailaisia, niin siellä on noussut esiin just se, että miten siellä on ollut myöskin tämmöistä ongelmallista hengellistä väkivaltaa takana. Ja mun ei ole nykyään tarvinnut esimerkiksi ihan hirveän ankarasti haukkua helluntai-seurakuntaa sen takia, että tällä hetkellä ne puuttuu niihin ongelmiin, ne käsittelee ne ongelmat ja ne yrittää korjata niin, että tilanne ei pääse toistumaan. Silloin kun mä valitin, että helluntalaiset on kamalia bla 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 ja annoin siitä esimerkkejä, niin mä jatkoin tätä valittamista niin kauan, kun se oli just sitä, että triviaali, muutama yksittäistapaus, ei väliä, että suurin osa on tyytyväisiä, suurin osa kristityistä on hyviä, toi on noin. Eli täsmälleen sama strategia, mikä nykyään on, kun puhutaan äärioikeistolaisuudesta ja perussuomalaisista. Eli kysymys ei ole siitä, että onko enemmistö perussuomalaisista natseja. Kysymys on siitä, miten perussuomalaiset käsittelevät sisällään olevaa natsiongelmaa. Höglund on tosiaan kuvannut sen, että kun äärioikeisto keskustelee, niin sen tarkoituksenahan on vaan jankata, sitoa aikaa ja hankkia erinäköistä materiaalia erinäköiseen henkilöä vastaan käymiseen. Eli siellä haetaan nöyryytysmateriaalia ja kaikkea muuta sellaista, mikä kuvaa sitä Monster Islandin loppuvaiheiden jättiläismäistä meemiroskaa. Tämä on se taso, jolla äärioikeisto keskustelee. Ei ne todista mitään, ne esittää epämääräisiä väitteitä. Mäkin poistelin viime yönä esimerkiksi semmoisen kommentin, missä selitettiin, että Kataja on hullu ja Kataja on huumeveloissa ja Kataja joutunut huumevelkojen maksusuoritussysteemien sisälle. Ja mitään näistä ei todistettu. Niin kuin, että perussuomalaisten pitäisi heittää pois, kun Kataja sotkee niiden moraalin ja maineen. No kun katsoo tämän hetken yleistä keskustelua perussuomalaisista, niin eihän se Kataja sitä mainetta huonona, vaan ne vasaralla heiluneet tyypit. Kataja todennäköisesti on tämän hetken vahvin argumentti, mikä perussuomalaisilla on, että perussuomalaiset taistelee natseja vastaan. Se on PR-bonus. Sitä mies pitää pitää porukassa niin kauan, kunnes todella joku todistaa, että jotain tällaista on käynyt tapahtumaan. Tietysti eihän tuossa ollut tarkoituksena mikään perustelu tai argumentaatio, vaan siellä oli nimenomaan tavoitteena mustamaalata tietty ihminen. Ja sitä ei tehdä todisteilla, vaan tällaisella memeroskan heitolla, missä syytetään, mutta ei todisteta. Tietenkään nyt en tuommoista kattele, koska minä moderoin. Ja mulla on siis se, että mulla on säännöt, ja jos niiden sääntöjen kanssa yrittää kikkailla ja se haisee kikkailulta, niin se lasketaan tahalliseksi sääntörikkomukseksi, jossa rikotaan vielä jotain bonussääntöä, joka kieltää nimenomaan tuollaisen kikkailun. Juuri sen takia, että Monster Island näyttää, että nimenomaan tämmöisiä vaaditaan silloin, kun toimitaan vaikeissa foorumeissa. Ja mä voisin sanoa, että mulla on kohtuullinen käsitys erittäin provokatiivista ja vaikeiden foorumien pyörittelystä. Wikipediaa pahempaa likasankoa saa tavallaan hakea, ja se on kuitenkin pyöräytelty melko hyvin läpi. Todistus siitä on se, että Hankamäkihän on yrittänyt pitkän aikaa saada haastettua esimerkiksi allekirjoittanutta oikeuteen. Ja mä tiedän, että hän käy Wikipediaa täikammalla läpi löytääkseen sieltä mitä tahansa. Ja se raivo on niin kova hänellä, että sehän näkyy siinä hänen Totuus kiihottaa -kirjassaankin, josta löytyy kokonainen luku Wikipediasta, miten Wikipedia on jotenkin relevantti sananvapauden vihollinen, mikä on huvittavaa ottaa huomioon, että Wikipedia on ollut seksuaalisesti aktiivinen viimeksi 2009 tai jotain. Se on vähän sama kuin rupeaa selittämään, että Irk Galleria on joku relevantti keskustelufoorumi nykyaikana. Ei näin, hyvät ihmiset. Habbo Hotelkin on olemassa, mutta niin kuin Habbo Hotel olisi niin kuin se
nykyaikaisen nuorisokeskustelun tiukin terävin kärki. Ehkä TikTok. Mutta on oikeasti ihan selvää, että äärioikeistolla on sekä tapa määritellä se, että mitkä kysymykset on tärkeitä, että muista asioista keskustelu on triviaalia, ja sitten ei tämä riitä, vaan millä termeillä ja millä näkökulmilla sitä saa pureksia. Sehän on näkynyt, tännekin on tullut näitä kommentteja, missä on selitetty, että et sä saa puhua oikeisto-vasemmistolinjasta, kun sun pitää puhua lokalisti- ja globalisti näkökulmasta. Silleen löydäpä kuule se vertaisarvioitu tutkimus, joka todistaa, että tämä on se kaikista validein tapa luokitella ihmisiä. Ja sitten kun sä rupeat avaa tätä, niin jotta sä voit hyväksyä tämän lokalisti-globalisti-jaon, niin sun täytyy uskoa aika paljon siitä äärioikeistolaisesta dogmastosta, ihan suoraan sanoen. Eli tämä on selvästi hyvä esimerkki just siitä, että ne haluaa määritellä ne kysymykset ja näkökulmat ulkoa päin. Ja sitten ne niin kuvittelee, että mä olisin niin tyhmä, että mä en sitä huomaisi. Jesus fucking Christ. Ja tämä johtaa just siihen, että poliittisen korrektiuden ja mielipidekäytävän tosiasiallinen luonne on aika erikoinen. Äärioikeisto urputtaa jatkuvasti siitä, miten on joku yhteiskunnallinen ongelma, josta ei käydä keskustelua, ja se tuppaa aina olla joku maahanmuutto, josta ei ole mitään muuta tehtykään kuin keskusteltu. Ja poliittinen korrektius muka sen kieltää, mutta sit ei tästä oikein ole mitään näkyä, kun eduskuntaakin pääsee sillä, ja jatkuvasti on lehdistössä niitä oikeita näkemyksiä, mitä ne on sanonut, ja sitten ne on vaan silleen vitsi, kun ne itse uskalla seisoa sanomiensa takana. Mutta näistä äärioikeiston mieliaiheista tosiaan, jos yrittää keskustella, joutuu välittömästi äärioikeiston uhkailu ja solvaamisen kohteeksi, joka johtuu siitä, että äärioikeisto vahtii mustasukkaisesti näitä aiheita ja haluaa varmistaa, että niissä puhutaan äärioikeiston ehdoilla. Itse olen huomannutkin, että olen ollut vähän ongelmallisissa tilanteissa monesti, ensiksi, että olisin joku selkeä liberaali, vaan nimenomaan esimerkiksi, että minua pidetään vähän punapilleröityneenä. Eli tyyppinen, joka saattaa mainita islamismin tai maahanmuuton tai feminismin ongelmiakin. Ja sitten tavallaan ajatellaan, että tämä tarkoittaisi, että mä oon vähän oikeassa ja ehkä vähän käännytettävissäkin. Ja tämän nähdään oleva oikotie siihen, että mun olisi jotenkin velvollisuus kääntyä muihin punapillereihin tai muihin tämän ideologialohkon näkemyksiin. Ja sitten jos ei tähän, niin ainakin mun pitäisi nyt taipua hyväksymään niiden mun hyväksymien juttujen ääriversiot. Ja Höglundilla on nimenomaan tästä pelistä aika mainiohko blogaus, joka kuvaa just sitä, että kun hän arvosteli feminismiä, ja tämä nähtiin sitten jonain, että hänen tulisi hyväksyä aika paljon kaikkea muutakin. Ja tämä ehkä avaa sitä, minkä takia maahanmuuttokriitikot, ei esimerkiksi näet joku liberaalibloggaaja Juha Leinivaara, kritisoisi islamia, vaikka hänellä on niitä islamikriittisiä juttuja. No syynä just se, että islamia ei kritisoida oikein. Eli jos sä näet, että maahanmuutossa ja islamissa on ongelmia, niin se ei riitä, koska se, mitä ne haluaa, on se, että se keskustelu derailataan tämmöiseen johonkin Eurabia-mössöön, jossa maahanmuuton ongelmat tarkoittaa sitä, että täytyy hylätä kansainväliset lait ja ihmisoikeudet ja sitten niin kuin dehumanisoida kaikki islamiuskoiset. Ja tämähän tietysti sitten ei ole kauhean hyvä juttu, koska nämä aiheet ei oikeasti tavallaan ole mitään muuta kuin sitä, että ne haluaa niiden avulla mobilisoida väkeä siihen suppiloon. Että nämä pillerit on siellä reunalla vähän yksi asia helpommin nieltäviä juttuja, kun se oikeasti on siellä keskellä. Eli itse asiassa tämmöinen jalkaoven väli ja pikkuhiljaa hivutetaan strategia, joka on tuttu erinäköisistä lahkoista ja kulteista ja Jehovan todistajista. Että ei siellä ensimmäisenä ruveta puuttumaan niihin, että me ei hyväksytä verensiirtoja ja muita vastaavia tämmöisiä hyvin syvästi heidän omaa käytöstään kontrolloivista jutuista. Vaan se on se kaikki muu ensin, ja sitten kun sä oot jo mukana, niin sit, ai niin, nyt kun sä oot suostunut noihin, niin tässä olisi vielä tämmöinen, mikä sun on pakko hyväksyä sinne. Okay. Tämä sama ongelma tietysti toteutuu pienessä määrin myös perussuomalaisissa. Mielikä mä haluan korostaa, että siis mun silmiin perussuomalaisuus ei tarkoita äärioikeistolaisuutta tai edes ääriliikkeilyä, eli siellä on hirveän paljon ihan oikeasti maltillista porukkaa. Sitten siellä on sellaisia kavereita, jotka on vähän punapilleröitynyt, ja sitten siellä on sellaisia kavereita, jotka on silleen suppilossa, että mä katson, että 5-6 vuoden päästä siellä odottaa jotain aika pelottavaa. Ja mikäli mun oma näkemys vastaa sitä, mitä se on aikaisemmin ollut, Jesus Christ, koska niin kuin mä oon huomannut niiden ääriliikkeistymisen ennemmin kuin ne itse.
mutta toisaalta se voi olla ulkopuolelle helpompikin sana. Mutta tämä kaikki tosiaan tiivistyy siihen, että jos me ruvetaan miettimään modernin perussuomalaisuuden jauhotuskulttuuria, niin se muistuttaa Monster Islandin alkuvaiheita. Ja nyt kun me ollaan pyöritty tämän poliittisen liikkeen kanssa nyt semmoinen 15 vuotta tai enemmänkin, niin matkaa on käyty ampumisfantasioista vasaroihin tavalla, josta voi lukea tämän tosi tuoreen kirjan välistä. Eli täällähän kehutaan sitä, että miten Halla-ahoa kuvataan toistuvasti sarkastiseksi älyköksi ja nuivaksi sarkasmin harrastajaksi, ja hän taitaa kylmän sarkasmin. Ja tätä pidetään ihailtavana piirteen. Ja Halla-ahon sarkastisuudesta saadaan tavallaan tämmöinen extra layer, se on tohtori, joka osaa myös vittuilla. Ja sitten tässä pysähdytään siihen, että näiden lausuntojen esittäjät eivät useinkaan pysähdy miettimään, mitä sarkasmi tarkoittaa. Kielitoimiston sanakirjassa sarkasmi määritellään seuraavasti. Pureva iva, purevan ivallinen ilmaus. Iva on suomen kielessä ylimielistä, halveksivaa ja verhottua pilkantekoa. Kansantajuisesti ilmaistuna se on yksi kiusaamisen muodoista, varsinkin järjestelmällisesti esitettynä. Halla-ahon sarkastiseksi kuvailtu käytös näyttäytyy helposti ylimielisenä. Kriittisen tulkinnan mukaan hän asettuu yhteiskunnan käytösnormien ulko- ja yläpuolelle ivatessaan julkisesti ihmisiä, joiden hän kokee olevan asioista kanssaan eri mieltä. Jos kaikki ihmiset ottaisivat oikeudekseen toimia kuten Halla-aho, seurauksena olisi ilmeinen anarkia, jossa ihmiset parjaisivat toisiaan ehdoitta. Monster Island.